5 vuotta sitten Akakapuuttokarhu raateli Kohei Takedan vasemman korvan. Siitä lähtien Takeda on pitänyt karhua pahimpana vihollisenaan ja hän on vannonut kostavansa sille. Pieninkään liike ei jää häneltä huomaamatta, eikä hän aio levätä, vaikka on ollut liikkeellä koko yön. Pidä kiirettä, toiset ovat jo laskettelemassa. Älä nyt hosu. Häh? Kuka tuo poika on? Hänen vanhempansa omistavat tämän hiihtomajan. Isä, äiti, nyt ne syntyivät. Fuji sai pentuja. Pentuja? Fuji sai pentuja. Äiti, isä, tulkaa katsomaan. Fuji sai pentuja. Tulkaa pian katsomaan. Pian. Mikä nyt on hätänä? Katsokaa. Fuji sai 3 pentua. 3 pentua. Voi miten nättejä. Todella suloisia. Häh? Yksi on tiikerin raitainen. Jipii! Sinä teit sen, Fuji, sinä teit sen. Olet oikea maailman paras koira. Varo, et vahingoita pentuja, Daisuki. Tässä se tiikeriraitainen on. Se on hopean harmaa. Vau, jippii! Tiikeriraitainen. Varovasti! Fuji taitaa haluta pentuunsa takaisin. Ole hyvä, Fuji. Sinä sait tiikeriraitaisen pennun. Uskomatonta. Onko tuo Akita-koira? Joo. Onko tiikeriraitainen Akita-koira jotenkin erikoinen? Minusta tuo valkoinen on sievempi. Tyhmä tyttö, sinä et tiedä koirista yhtään mitään. Älä nyt suutu. Tiikeriraitainen on arvokas. Parempaa karhunmetsästyskoiraa ei ole olemassakaan. Vain oikea Akita-koira voi saada tiikeriraitaisen pennun. Pään on oltava iso niin kuin Fujilla ja korvien on oltava pystyt ja lyhyet. Tiedätpä sinä paljon koirista. Kyllä, aika paljon. Hännän on oltava lyhyt ja tuuhea ja jalkojen on oltava voimakkaat. Tämän pennun jalat ovat ehkä vähän liian lyhyet, mutta ei se tahtia haittaa. Ai niin, tämä minun on kerrottava isoisälle. Minkä vuoksi? Sen vuoksi, että hänen koiransa Riki on tämä näiden pentujen isä. Rikin täytyy saada nähdä tuo tiikeriraitainen. Mutta ensin sille täytyy keksiä nimi. Mikä sen nimi olisi? Mikä nimi tällaiselle hopearaitaiselle sopii? Hopeanuoli! Niin juuri, hopeanuoli! Niin syntyi hopeanuoli, vahva ja kaunis tiikeriraitainen pentu, jonka tulevaisuus oli ennalta määrätty. Se saisi kantaakseen karhukoiran raskaan vastuun. Odottakaa! Älkää pitäkö kiirettä, odottakaa! Ei niin nopeasti! Emme ehdi pelastaa hiihtäjällemme kiiruhda. Hän on hiihtänyt suota kohti. Minä tunnen Akakapuuton jälleen.
Oliko se varmasti Akakapuutto, joka surmasi hänet? Minä tunnen sen jäljet silloin, kun näen sen. Ollaan hiljaa karhusta, muuten laskettelijat kaikkoavat ja kyläläiset jäävät ilman työtä. Kuuntele nyt, karhusta ei saa puhua. Ei käy. Akakapuutto on vaarallinen. Paraskin siitä puhumaan. Sinun syytäsi se on, että Akakapuutto on hengenvaarallinen ihmisille. Minun syytäni. Sinun luotsisi vahingoitti Akakapuuton keskushermoston. Se ei nukkuu talviunta ja unettomuus tekee sen vain väkivaltaisemmaksi. En tarkoita mitään pahaa, mutta asia nyt vain on niin. Kai ymmärsit sen? Hiljaa nyt, ettei Akakapuutto kuule. Mitä nyt? Se haistoi jäljen. Mitä siellä on? Katso tuonne. Sehän on yksi hiihtäjistä. Häh? Oh. Mitä nyt, Riki? Mitä tarkoitat? Nopeasti pois täältä, se on Akakapuutto! Metsästäjä on osunut Akakapuuttoon, sen keskushermosto on vahingoittunut. Se on hengenvaarallinen. Selvä. Kohei? Missä Kohei ja Riki ovat? Mitä on tapahtunut? Missä Kohei ja Riki ovat? Akakapuutto tappoi heidät. Se ei ole totta. Se ei voi olla totta. Fuji, Riki on... Riki... Akakapuutto tappoi sinun isäsi, hopeanuoli. Ei, se ei voi olla totta. Ei niin hieno karhukoira voi... Hän ei edes ehtinyt nähdä sinua, Riki. Riki... Huonon sään vuoksi etsintöjä ei voitu jatkaa. Myrsky raivosi viikon, eikä etsintöjä jatkettu enää sen laannuttua. Ole hyvä. On kulunut jo viikko ja me kuolemme viluun ja nälkään, jos meitä ei löydetä, Riki. Sinä sait selkäsi syvän haavan ja minun jalkani on niin kipeä, ettei sillä voi edes seistä. Riki. Kirottua! Me kuolemme tänne! Minä haluan elää! Joku, että voin kostaa Akakapuutolle! Riki!
Rikki, meidän täytyy pysyä hengissä! Kuuntele nyt. Vain sinä voit pelastaa henkeni. Sinun täytyy pysyä hengissä. Kiki. Älä välitä siitä, Rikki! Se ei pääse tänne! Anna sen olla, Rikki! Poliisi ei enää jatka etsintöjä, mutta meidän on löydettävä heidän ruumiinsa. Olet oikeassa. Isä, minä tulen mukaan. Älä hupsi, tämä ei ole lasten leikkiä. Rikin täytyy saada nähdä hopeanuoli, sillä on oikeus siihen. Tuon Rikin tänne, jos se on elossa. Matkaan! Kurja juttu. Häh? Joo! Ehkä Rikki löytyy suolta. Mitä luulet, hopeanuoli? Karhukoiralla täytyy olla voimakas halu säilyä hengissä, eikä se koskaan saa antaa periksi. Rikki, seudun ainoa karhukoira, kokosi viimeiset voimansa taisteluun Akakapuuttoa vastaan. Sehän on Rikki! Katso, hopeanuoli! Katso, se on sinun isäsi! Hopeanuoli ei koskaan unohtaisi, miten raivokkaasti sen isä taisteli hirvittävää Akakapuuttokarhua vastaan. Meidän täytyy auttaa sitä. Me tulemme, Rikki! Mitäs tästä sanot, karhun ryökäle? Rikki, auta! Herra Daisuke! Kohei? Olit vähällä saada surmasi, Daisuke. Sinä olet elossa, isoisä. Ihanaa. Niin. Hopeanuoli. Mikä se on? Koiranpentu, Rikin pentu. Rikin pentu. Rikin poika, hopeanuoli. Pysy täällä, Daisuke! Mutta hopeanuoli. Kuolet, jos menet tuonne ulos. Rikki! Juokse, hopeanuoli! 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 Rikki! Juokse, Rikki! Nopeasti tänne! Rikki! Rikki! Rikki!
Kirottu karhu! Kohei, älä! Tässä minä nyt olen! Tapa minut jos haluat! Mutta helpolla sinä et pääse! Anna tulla, Kakapuutto! Käy kimppuun, Kakapuutto! Odota! Tule takaisin, Kakapuutto! Halo, onko siellä ketään? Isä! Tuolla hän on. Riki? Hei Takeda, hän on elossa. Riki! Riki! Seis, Daisuke! Riki, minä vannon, että sinä et kuollut turhaan. Kirottua. Riki. Riki. 5 vuotta sitten Akakapuutto tappoi Rikin isän Shirun, ja nyt myös Hopeanuolen isä Riki joutui tuon hirvittävän karhun uhriksi. Molemmat kohtasivat kuoleman lumisilla vuorilla. Fuji, sinulla on suloinen pieni pentu. Verinen taistelu vaarallisen karhun ja karhukoirasuvun välillä sai alkunsa. Hopeanuoli kulki hiljaisena emonsa vierellä. Se muisteli näkemänsä rajua taistelua. Eräänä päivänä se ehkä itse olisi samassa tilanteessa. Ei, pysykää siinä nyt. Tulette vasta sitten, kun minä käsken. No niin, tänne kaikki 3. Tule takaisin, Hopeanuoli! Ahaa! Lopeta. Älä revi kaulaliinaa, niin äiti suuttuu, tiedäthän sen. Hei, Daisuke! Mitä nyt, Shinji? Takeda setä! Mitä isoisällä on tapahtunut? Hiljaa, antakaa minun olla. Rauhoittukaa, ette voi lähteä vielä kotiin. En voi tuhlata aikaa täällä. Kyläläiset pelkäsivät mustaa Akakapuuttokarhua kuollakseen. Kukaan ei uskaltautunut vuorille niin kauan kuin se vaelsi vapaana. Akakapuutto seisoi yksin keskellä lumimyrskyä. Onpa kylmä. Nenäkin on ihan jäässä. Hopeanuoli on maailman hienoin koiranpentu.
Takeda-setä aikoo ottaa sen hoitaakseen. Mitä? Olen nähnyt, miten Takeda-setä kouluttaa karhukoiria. Se on julman näköistä. Hän lyö koiria kepillä. Ei hätää, hopeanuoli. Sinua ei lyödä kepillä. Mitä? Isoisä. Nyt on aika alkaa kouluttaa hopeanuolta. Hopeanuoli. Sinunhan piti olla vielä sairaalassa. Et saa ottaa hopeanuolta, jos teet noin, kuuletko? Katsoa tätä. Noista pennuista ei ole mihinkään. Minä menen nyt. Hopeanuoli. Minä haluan hopeanuolen. Rauhoitu, Daisuki. Tee sitä kunnon karhukoira, isoisä. Minä tapaan sinut, jos sinä tapaat sen, isoisä. Kuulehan, tästä lähtien minä olen se, joka määrää. Sinusta tulee yhtä hyvä karhukoira kuin Shiru ja Rikikin olivat. Olen tosissani. Sinunkin on paras ottaa tämä vakavasti. Ylös! Sinun on opittava sietämään kipua, kun taistelet karhua vastaan. Hopeanuoli. Mitä sinä olet tehnyt hopeanuolelle, isoisä? Ei kuukauden vanhaa pentua vielä voi kouluttaa. Hopeanuoli ei ole mikään tavallinen pentu, tiedä se. Mutta se on silti vain pentu. Katso, miten tiikinraitainen koira käyttäytyy. Ei! Hyvä. Se ei yhtään välittänyt kovasta laukauksesta. Rikiltä meni vuosi ennen kuin se tottui ampumiseen. Sehän sai shokin, siksi se ei reagoi. Tajuathan sinä. Mutta eihän se pelkää. Se on enemmänkin utelias. Hopeanuoli. Siinä näin. Voit mennä kotiin. Ei, minä jään tänne yöksi. Haluan nähdä, miten sinä koulutat sitä. Kuten haluat. Jään tänne sinun luoksesi, hopeanuoli. Kaikki on hyvin. Älä koske siihen. Et saa hemmotella sitä pilalle. Voi, nukuin pommiin. Syö, hopeanuoli. Muuta et saa kuin raakaa karhun lihaa. Syö, sanon minä. Syö! Lopeta. Ei se voi vielä karhulihaa syödä. Hiljaa! Au! Pahus soikoon.
Karhunliha haisee kauhistuttavalta. Raaka karhunliha saa täysikasvuisenkin metsästyskoiran vapisemaan pelosta. Hopeanuolin kaltaiselle pienelle pennulle koulutus oli todella kovaa. Ole hyvä, syöhän nyt. Syön vain, jos hopeanuolikin saa jotain. Se syö, kun sen on nälkä. Koirasta ei tule hyvää metsästyskoiraa, jos se heti suostuu syömään karhunlihaa. Minulla oli kerran rohkea karhukoira, jonka nimi oli Rikio. Se oli niin vahva, että kaikki koirat pelkäsivät sitä. Se söi karhun lihaa heti ja luulin, että se oli hyvä merkki. Se hyökkäsi heti karhun nähdessään, mutta rohkeus koitui sen kohtaloksi. Siihen riitti yksi ainoa isku. Ja se kuoli siihen paikkaan. On vain hyvä, että hopeanuoli on vastahakoinen aluksi. Etkö jäänytkään katsomaan, miten hopeanuolta koulutetaan? Käyn siellä joka päivä. Älä ole huolissasi. Isoisä osaa kouluttaa karhukoiria. Teillä on onnea. Saatte hyvää ruokaa joka päivä. Mitä nyt? Mutta sehän on hopeanuoli. Seis! Se ei ole enää meidän koiramme. Mutta isä... Se alkaa juosta täällä, jos hemmottelet sitä. Katsokaa Futsia! Koska hopeanuoli oli tiikeriraitainen pentu, sen tulevaisuus oli jo määrätty. Se oli vasta vajaan kuukauden vanha ja edessä olivat vaikeat ajat. Hopeanuoli? Isoisä, hopeanuoli on sairas. Se makaa aivan liikkumatta. Isoisä! Makaisit hiljaa sinäkin, jos et olisi syönyt 3 päivään. Mitä? 3 päivään? Kirrottu karhun liha. Se ei ikinä syö tätä. Lopeta, Daisuki! Hopeanuoli on pentu, se tarvitsee maitoa. Mitä? Tapellaanko? Hopeanuoli. Hyvä, että se syö, muuten se olisi kuollut. Nyt se on oppinut selviämään omin neuvoin. Älkää menkö liian kauas. Ei, isä. Miten upeita! Oikeita metsästyskivääreitä. Tuollainen isoisällä pitäisi olla, eikä siitä vanhaa pyssyä. Ei me. Oi! Välitän, mutta koiria on pysyttävä ulkona. Suokaa anteeksi, odota ulkona. Minä haluaisin kiväärin panoksia. Se ei liikahdakaan. Se näyttää älykkäämmältä kuin hopeanuoli. Sehän on täysikasvuinen. Hopeanuoli on vasta pentu. Missä hopeanuoli on, isoisä? Se on ulkona. Tuletko mukaan katsomaan? Totta kai. Hopeanuoli! Missä sinä olet? Mitä nyt?
lihaa. Näin sitä siis koulutetaan. Miksi kaadat lisää vettä? Kohei lisäsi vettä joka päivä. Selvitäkseen hengissä koiran täytyy oppia pidättämään hengitystään. Isoisä, sinä tapaat hopeanuolen. Anna sen olla. Jos se oppii selviämään tuolla, niin se selviää muistakin vaikeuksista. Lopulta hopeanuoli oppi pidättämään hengitystään ja pääsi käsiksi lihanpalaan. Daisuki, isoisä tuli. Mitä? Isoisä? Hopeanuoli. Tervetuloa kotiin, hopeanuoli. Lopeta heti, hopeanuoli. Hopeanuoli ei enää toisten pentujen tavoin juossut emonsa suojiin. Se oli täysin riippumaton toisista koirista. Painit yhtä aikaa 2 pennun kanssa. Sinusta on tullut tosi vahva. Hopeanuolen leikki on velipoille liikaa. Se on hyvin koulutettu. Laittaudu matkaan, Daisuki. Me menemme vuorille. Nytkö, isoisä? Tuletko sinä vai et? Tuolla lentää yksi isoisä. Ammu, isoisä, mitä sinä odotat? Sinä osuit! Se putosi veteen. Olisit ampunut aikaisemmin. Hyppää, hopeanuoli. Hyppää ja nouda lintuun. Nyt ymmärrän, miksi et ampunut aikaisemmin. Se on se sama koira. Hopeanuoli, ota lintu takaisin! Ei, hopeanuoli! Oh! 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 Jon.
Hopeanuoli teki parhaansa, sinun pitäisi kehua sitä. Älä ole surullinen, olet vasta pieni pentu, Hopeanuoli. Auto? Se sama koira taas. Varkaat, antakaa fasaani takaisin. Suokaa anteeksi, olette edelleen hyvä ampumaan, herra Gohei. Hyvää päivää, tunnetteko? Muistatteko pormestarin, jonka karhu tappoi? Hidetoshi. Niin. Siitä on pitkä aika. Ja tiikeriraitainen koiranpentu. Siitä tulee hyvä metsästyskoira. Onko hän pormestarin poika? On. Hän lähti kylästä kauan sitten. Hän se kumminkin varasti meidän fasaanimme. Ei suinkaan, minä osuin siihen ensin. No, katsokaa fasaanin päätä, niin näette. Päätä? Eihän tällä ole päätä. Minä ammuin sen pois. Tämä kivari on tehokkaampi kuin teidän vanha pyssynne. Miksi palasitte tänne tuollaisen kivärin kanssa? Näillä seuduin pidetään kivääriä vain Akakapuutton ampumiseksi. Akakapuutton? Te ette selviä. Hyvä kiväri ei yksin riitä Akakapuutton tappamiseksi. Vai olette te sitä mieltä? Saadaanpa nähdä. Tuliko hän takaisin vai kostaakseen? Hopeanuoli teki tärkeän päätöksen nähdessään Jonin lähtevän. Se päätti, että siitä tulisi kaikkien aikojen paras karhukoira. Mitä nyt, Hopeanuoli? Alatko sinä tulla levottomaksi? On vaikea sanoa, koska rinteessä voi lasketella. Varaatteko huoneen vai soitatteko myöhemmin? Tästä tulee huono vuosi. Lumimyrsky ja Akakapuutto. Mitä nyt, Fuji? Joku muukalainen on varmasti eksynyt lumimyrskyssä. Kuka siellä on? Oh! Älkää siinä seiskö, tehkää jotakin. Hän on loukkaantunut. Soittakaa lääkäri heti. Soitetaan. Se oli jättiläiskarhu. Karhu? Suuri musta karhu. Karhu? Akakapuutto? Se oli metsässä. Rauhoittukaa, lääkäri on tulossa. Toiset ovat siellä mökissä. Ketkä toiset? Teidän täytyy pelastaa heidät. Juokse hakemaan isoisä Daisuki. Mennään. Kuinka selviät, isoisä? Älä hätäile, minä pärjään aina. Mutta sehän on Shikematsu. Tunnetteko te toisenne? Hän on yksi parhaita karhunmetsästäjiä, mitä löytyy. Kapuuttako sinä metsästit? Niin minä... Kirottu karhu. Vuorilla on aivan pimeä, isoisä. Hopeanuoli tulee mukaan. Tule nyt, Hopeanuoli. Odottakaa
minua! Jää kotiin. Tämä ei ole lastenleikkiä. Hopeanuolikin on vasta lapsi. Meillä on kiire, hopeanuoli. Mitä nyt, hopeanuoli? John! Olemme menossa suolle. Menkää te etelän kautta, minä kierrän pohjoisesta. Yksin on vaarallista. Onko teillä kiire hautaan? Älkää minusta huolehtiko, minulla on koira mukanani. Se vainuaa vaaraan kilometrien päästä. Saatte hyvän neuvon. Älkää menkö ryteikköön, pysyttelekää aukean reunamilla. Kiitos neuvosta. Nyt on oltava valppaana, hopeanuoli. Akakapuutto voi hyökätä milloin tahansa. Hopeanuoli on ensimmäistä kertaa metsästysretkellä. Se muistaa Akakapuuton hajun aina ja myös sen, miten sen isä Riki heitti sen turvaan ja pelasti sen hengen. Hopeanuoli muistaa aina myös sen, miten Akakapuutto sinkosi sen isän rotkoon. Hyvä, Jon. Joko pääsit jäljille? No. Rauhallisesti nyt. Älä pidä niin kiirettä. Tässä pimeydessä voit luottaa vain hajuaistiisi. Se ei saa päästä sisään. Se on aivan ikkunan takana. Kumman hiljaista. Ehkä se meni tiehensä. Pysy siinä, Daisuki. Se on Akakapuutto. Toisimme tulla liian myöhään. Se juoksee nopeammin kuin hopeanuoli. Kimppuun, Jon! Varo, hopeanuoli! Päästä irti, muuten se tappaa sinut! Uskomatonta. Hopeanuoli tietää mihin iskeä, vaikka en ole sitä opettanutkaan. Se on täysin peloton. Onkohan se Rikin ja Sirun perintöä? Hopeanuoli! Miten sinun kävi? Olet aivan liian pieni taistelemaan sitä vastaan. Säästäkää ammuksia, se on liian kaukana. Paus soikoon. Katsokaa Jonia. Jon, seis!
Tämä on Remington 91 oikea metsästyskiväri, katsokaa. Uskomatonta. Se kaatui yhdellä laukauksella. Nyt olen kostanut isäni kuolemaan. Vihdoinkin se on kuollut. Siinä näitte, miten tehokas ase tämä on. Uskomatonta, että Akakapuutto on kuollut. Ei edes Rikin kuolema. Se on ohi nyt, hopeanuoli. Sinun isäsikin puolesta on kostettu. Mitä nyt, isoisä? Hopeanuoli sanoi, ettei tuo ole Akakapuutto. Ei ole. Mitä te tarkoitatte? Katsokaa sen silmiä. Se on totta. Akakapuuttolla ei ole oikeaa silmää. Isoisä ampui sen puhki. Aavistin siis oikein, mutta en uskonut, että ne olisivat jo täysikasvuisia. Mitä te tarkoitatte, Kohei? Tuo on Akakapuuton pentu. Turkin väri, koko ja sen vihamielisyys kaikki viittaa Akakapuuttoon. Luuletko, että pentuja on enemmänkin, isoisä? Se yrittää luoda oman karhuarmeijan niin, että se voi jatkaa vuorten kuninkaana. Vuorten kuninkaana? Hirveän julmaa. Se rakastaa tappamista. Mitä se haukkuu? Mikä hätänä, hopeanuoli? John, miksi sinä vapiset? Mitä siellä on? Akakapuutto on täällä. Ahdotonta. Se tuijottaa heitä ainoalla silmällään kuin kertoakseen, että aikoo tappaa heidät kaikki. Kohein, Hidetosin, Jonin, Daisukiin. Sen silmä palaa vihasta, mutta hopeanuoleen sillä ei ole mitään vaikutusta. Seis, hopeanuoli! Olet aivan liian pieni, se tappaa sinut. Mitä te odotatte? Ampukaa! No nyt! Mihin se katosi? Missä se on? Se juoksi tiehensä. Se tietää kivärien kantomatkan ja se osaa varoa. John, tänne! Odota! Älä aliarvioi sitä. Se yrittää houkutella sinut metsään ja sieltä et löydä sitä ikinä. Se tuntee jo aseesi eikä halua tulla ammutuksi. Marraskuun puolivälissä lumentulo vähenee maan pohjoisosissa ja kylmä tuuli muuttaa kallioilla olevan lumen jääksi. Mutta tuuli myös puhdistaa kulkutiet lumesta ja niin liikkuminenkin helpottuu. Olkaa varovaisia, kun alkaa hämärtää. Talviunta nukkuvat karhut heräävät 2 kuukauden päästä. Jos isoisä on oikeassa, Akakapuuton pennut tulevat silloin esiin. Daisuki! Daisuki!
tosi syvälle. Daisuki! Daisuki! Tähän aikaan vuodesta lumivyöryt saavat aikaan tuollaisia kuiluja. Sellaiseen pudonnutta on mahdoton pelastaa. Se on yksi vuorten monista ansoista. Daisuki voi vain odottaa kuolemaa. Tää hopeanuoli. Auta minua. Mitä me teemme, Kohei? Daisuki, kuuletko? Et pääse alas, kuilu on liian kapea. Liian syvä! Hopeanuoli saa yrittää pelastaa Daisukin. Hopeanuoli. Se sanoo, että se haluaa ainakin yrittää. Sehän on pelkkä pentu. Niin on, mutta se taistelee kuin täysikasvuinen koira. Sillä on sisua ja se tahtoo yrittää. Se menee kuiluun. Minä luotan siihen. Mene, hopeanuoli! Pelasta hänet, hopeanuoli. Kuilu on hirveän syvä. Riittääkö köysi? Me luotamme sinun, hopeanuoli. Vain sinä voit pelastaa Daisukin. Miten kävi? Se vain liukastui. Nyt se on alhaalla ja haukkuu. Tiesin, että se löytäisi Daisukiin. Mutta nyt vaikeudet vasta alkavat, hopeanuoli. Tartu köyteen, Daisuki. Sieltä ei kuulu mitään. Daisuki varmaan pyörtyy pudottuaan. Emme voi tehdä mitään niin kauan kuin Daisuki on tajuton. Hopeanuoli on liian pieni. Herää, Daisuki. Tartu köyteen, Daisuki. Emme voi tehdä mitään, hopeanuoli parka. Mutta sitten hopeanuoli keksii keinon. Se kiertää köyden Daisukiin vartalon ympäri. Tää? Jon yrittää kertoa jotakin. Se haluaa, että me nostamme. Nostakaa, nostakaa! Minä näen Daisukin. Tuo koiran pentuhan on ihmeellinen. En ymmärrä, miten se keksi tuon. Daisukin koko paino on hopeanuolen varassa ja tuska alkaa tuntua sietämättömältä. Hopeanuoli on vähällä menettää tajuntansa, mutta se tietää, että kaikki on lopussa, jos niin käy. Se kamppailee elämästä ja kuolemasta. Otteen köydestä on pidettävä, muuten Daisuki jää kuiluun. Rasitus on hirveä, mutta hopeanuoli kieltäytyy antamasta periksi.
Siinä he ovat. Se teki sen, miten suuremmoinen pentu. Daisuki! Hän on tajuton. Katsokaa hopeanuolta. Hopeanuoli! Se ei hellitä otettaan, vaikka on tajuton. Tällä kertaa sinä jäit toiseksi, Jon. Hän herää, hän herää. Isä. Se oli täpärällä. Hopeanuolta saat kiittää siitä, että olet hengissä. Hupsu, mitä sinä nyt tuolla tavalla? En ole koskaan nähnyt koheen tekevän noin. Ole hyvä. Hopeanuoli, kiitos, että pelastit henkeni. Sinä olet rohkea. Olet kaikkein paras koira. On maaliskuu ja vuorilla on vielä jäätävän kylmä, mutta Hopeanuolen ja Daisukin välillä vallitsee lämpö, joka ei koskaan sammu. Hyppää, hopeanuoli! Hyppää, hopeanuoli! Isoisä! Isoisä! Herää, isoisä! Missä minä olen? Hidetosin sairaalassa. Hidetosin. Jaha, olette siis hereillä. Hidetosi, kerro minulle, miksi minä olen täällä. Menetitte tajuntanne, kun olitte kouluttamassa Hopeanuolta. Saatte kiittää sitä hengestänne. Teidän täytyy viipyä täällä, kunnes paranette. Eikös teidän pitänyt palata Tokioon? En lähde ennen kuin Akakabuto on kuollut. Kyllä minä sen tapan. Isoisä! Ette saa enää menettää tajuntaanne, teidän on pysyttävä rauhallisena. Näin on paras. Rauhoitu, isoisä. Minä huolehdin Hopeanuolesta, kunnes sinä paranet. Hei sitten, John. Nähdään. Tule nyt, Hopeanuoli. Mikä sinun on? Tule nyt. Tohtori Hidetoshi. Mitä hän oikein tekee? Vau! Jousipyssy on erinomainen ase, Daisuki. Se on jopa parempi kuin isäsi vanha pyssy. Mitä? Parempi kuin isoisän pyssy? Sitä minä en usko. Kokeile. Onpas se jäykkä. Kokeile tosissasi. Tämä on metsästysjousi, Daisuki. Paljon tehokkaampi kuin tavallinen kaaripyssy.
Tällä osuukin paremmin kuin isoisäsi vanhalla pyssyllä. Mutta tätä ei opi käyttämään, ellei hallitse tekniikkaa. Lisäksi tarvitaan paljon voimaa. Lähietäisyydeltä voi tappaa karhun. Nuoli lävistää karhun nahan kevyesti. Miten nuoli voi olla tehokkaampi kuin kivääriluoti? Tulepas katsomaan. Vau! Tuon tiikerin minä kaadoin Kiinassa. Katso tuota kaurista. Nuoli lävisten sen ja porautui takana olleeseen kiveen. Ai. Sinäkö nämä kaikki olet kaatanut? Kyllä vain, yhdessä Jonin kanssa. Metsästystavat ja aseet muuttuvat ajan mukana. Mutta tärkeintä on kuitenkin hyvä metsästyskumppani. Kumppani? Isoisästäsi ei enää ole metsämieheksi. Eikö? On epävarmaa, pääseekö hän edes sairaalasta enää. Ei voi olla totta, ettei isoisä enää koskaan metsästäisi. Isoisä! Mitä me teemme, hopeanuoli? Ilman isoisää Akakapuuttoa ei saada ikinä hengiltä. Mitä me teemme, hopeanuoli? Minne sinä nyt? Mitä? Pitääkö minun opetella ampumaan jousella? Se on tosissaan. Se haluaa, että me yhdessä tapamme Akakapuuton. Selvä. Tästä lähtien me olemme kumppaneita. Saako lisää riisiä? Daisuki, olet syönyt riisiä koko päivän. Nyt se on lopussa. Kasvava poika pistelee varmasti vaivatta vaikka 4 kulhollista. 8. Ei! 8 kulhollista! Saat vatsasi kipeäksi! Mitä se oli? Hopeanuoli vain. Kiitos ruuasta. Tulen pian. Tulen pian. Lumi pysyy kauan näillä seuduin. Vasta toukokuun alussa se alkaa sulaa. Mutta on tulossa muutakin kuin kesä. Mustalle Akakapuuttokarhulle se merkitsee uuden metsästyskauden alkua.
1,5 kuukautta Daisuke on treenannut kovasti joka päivä. Daisuke! Näettekö, tohtori? Minä onnistuin. Joistain kertomaan isoisälle. Hän ilostuu varmasti. Isoisä. Missä olet ollut, hopeanuoli? Nyt lähdetään karhujahtiin. Voi ei. Isoisä. Hae, tohtori Hidetoshi. Hopeanuoli ymmärtää tilanteen vakavuuden eikä tuhlaa aikaa. Se juoksee Hidetosin sairaalaan niin nopeasti kuin vain voi. Sellaista vauhtia se ei ole vielä koskaan juossut. Mikään este ei ole sille liian korkea. Daisukin viime viikkojen harjoitus on vahvistanut sitä, ja juuri nyt siltä tuntuu, ettei maailmassa ole mitään, mistä se ei selviäisi. Se tuntee itsensä voittamattomaksi. Hän selviää, mutta häntä ei saa jättää yksin. Hopeanuoli, missä Akakabuto on? Daisuke, minä olen täällä tämän yön. Lähde sinä kotiin nukkumaan. Huomenna. Minä tapaan Akakabuton. Silta on taas rikki. Tulva hajottaa sen joka kevät. Etsitään jokin toinen ylityspaikka. Mitä? Katso, hopeanuoli. Karhunpojilla on punaista selässä. Seurataan niitä. Ne opastavat meidät varmasti Akakabuton luolalle. Tule nyt. Anteeksi, että lainasin joustanne pyytämättä lupaa. Tästä me pääsemme yli, hopeanuoli. Hypätään! Katsokaa! Tuolla se karhu hyökkäsi Asassun hevosen kimppuun tänä aamuna. Kevättulva on taas hajottanut sillan. Tästä ei pääse ylitse. Ylävirtaan on muita ylityspaikkoja. Tämä ei ole mikään ongelma. Jon! Hyppää joen yli. Kierrä köysi sen puun ympäri! Oh.
pois. Aikooko hän tosiaan päästä tuon avulla joen yli? Tuoretta karhunlantaa. Odota vähän, hopeanuoli. Älä pidä kiirettä, levätään vähän. Akakapuutto on lähellä ja minä vapisen kuin haavan lehti. En ymmärrä tätä. Minun täytyy yrittää olla rohkea. Ei minulle ruoka maistu. Syö sinä, hopeanuoli. Olkaa hiljaa! Daisuki ei tähdännyt varikseen. Tarkoitus oli vain pelottaa se tiehensä. Nyt se makaa maassa hänen edessään kuolleena kuin kivi. Se oli ensimmäinen kerta, kun Daisuki tappoi eläimen, ja hän on pahoillaan. Samalla hän tajuaa, miten tehokas ase jousi on. Sillä voi tappaa vaikka vasten tahtoaan. Tapaus saa hänet myös tajuamaan tilanteensa selvemmin. Nyt matkaan, hopeanuoli. Meidän täytyy etsiä suojaa. Kastumme läpi märeksi. Hopeanuoli, tuolla on luola. Mitä nyt, hopeanuoli? Hopeanuoli, tule takaisin. Juokse, hopeanuoli! Se on valtava. En ikinä selviä tästä. Hopeanuoli! Ei, hopeanuoli, se tappaa sinut! Hopeanuoli on todella rohkea pieni koiranpentu. Hetkeäkään epäröimättä se käy taisteluun moninkertaista vastustajaa vastaan, vaikka se voi koitua sen kohtaloksi. Salama iski johonkin. Puu katosi, katsokaa. Kiväärejä emme voi käyttää ennen kuin ukkonen on lakannut. Mitä se oli? Tähän aikaan vuodesta, kun karhut juuri ovat heränneet talviunestaan, ruoka ei tahdo riittää kaikille.
Tavallisesti karhut syövät juuria ja marjoja ja pieneläviä, joita ne kaivavat kivien alta. Mutta Akakapuutton perhe haluaa oikeaa lihaa. Tuohan on Asasson hevonen. Odottakaa! Muistakaa etäisyys. Ei 600 metriä lähemmäksi. Onko selvä? Jon, matkaan! Mitä ihmettä minä teen? Hopeanuoli pyytää Daisukiin apua. Se uskaltaa käydä jättiläiskarhun kimppuun vain koska se luottaa Daisukiin. Mutta Daisuki on kauhun lamaannuttama. Hän ei saa itseään pakotetuksi käyttämään jousipyssyä. Hopeanuoli on vielä pieni koira ja sillä on rajoituksensa, mutta se jatkaa taistelua. Hopeanuoli tajuaa äkkiä, että se taistelee henkensä edestä. Tomorrow 輝こう強く